Moikka! Tervetuloa Hajuvesi-kanavalle. Tällä kertaa ajattelin käydä läpi puhtaimmat tuoksut, mitä multa löytyy. Ja mä tuossa tilasin vähän näytteitä ihan tällaisista vähän harvinaisemmastakin tuoksuista ja mietin, että tilaanko niistä sitten isompia pulloja, mutta ensin kokeilen nuo näytteet läpi, että tykkäänkö niistä. Mutta täällä tuoksuu nyt ihan todella hyvälle, koska täällä on nyt suihkuteltu kaikki raikkaimmat tuoksut, mitä multa löytyy. Ja näistä oikeastaan kaikki käy myöskin talveen, mutta nämä on melkeinpä, voisin sanoa, että ympäri vuoden tuoksuja, eli ei mitenkään rajoitettu tiettyyn vuoden aikaan. Niin kuin ei tuoksut yleensä muutenkaan, mutta jotkut tuoksut sopii paremmin talveen kuin kesään. Mutta lähdetäänpä käymään läpi. Mulla on tässä nyt 8 vaihtoehtoa ja löytyy ihan tällaisia niin kuin, todella edullisia ja sitten pikkasen kalliimpaa. Ja sitten löytyy myöskin ihan todella kalliita tuoksuja, eli näitä niche-tuoksuja, jotka on sitten jo pienetkin pullot, niin maksaa paljon. Mutta ne on nyt mulla vaan näytteenä tässä mukana. Eli aloitetaanpa. Ja ensimmäisenä löytyy tällainen, taas vähän lähemmäksi, eli pieni pullo. Tämä on Narciso Rodriguez For Her ja tämä on parfyymi. Ja tätä myyään yleensäkin tällaisessa vähän isommassa pullossa, eli tässä on Eau de Toilette tästä samasta tuoksusta. Mutta mulla on nyt tästä pelkästään tämä pieni pullo, mutta tuon ison pullon näköinen pinkki versio olisi tästä niin kuin se iso pullo. Ja tässä tuoksussa tämä on myskinen, niin kuin koko tämä on tämä Narcison sarja. Niin tässä on tosi myskinen, mutta tässä on aika paljon ruusua, mikä tekee tähän ihanan semmoisen kukkasen säväyksen. Ja tätä voisi sanoa, että tämä on myskisen puhdas. Ja tämä on tämmöinen puuterinen ja tässä tuntuu patsulia myöskin. Eli myskisen puhdas, mä sanoisin, että tämä on aika hyvin kuvaa tätä. Ja sille tuoksulle löytyy sitten todella edullinen versio, eli Sarah Jessica Parkerin Lovely. Ja nämä 2 on ihan niin lähellä toisiaan kuin mahdollista. Eli näissä ei ole samat nuotit. Tämä on pikkasen puumaisempi. Tässä on siis paljon myskiä, tässä on myöskin laventelia. Ja molemmat on puuterisia. Ja tässä on myöskin patsulia. Eli vaikka näissä ei ole ihan samat ainesosat, niin nämä on yllättävän samanlaisia. Ja voisin sanoa, että tämä on niinku semmoinen halpis versio, mutta ei tunnu yhtään halvalle. Ja mä oon käyttänyt tätä paljon. Tämä on mulle semmoinen, että kun mä menen nukkumaan, niin mä tykkään suihkaista tätä, koska tämä on niin mielettömän pehmeä, ihana, raikas ja puhdas. Eli Sarah Jessica Parkerin Lovely. Suosittelen tätä kyllä lämpimästi. Sitten löytyy tämmönen mini pieni näytepullo ja katsotaan saanko mä tämän tuohon näkyville paremmin. Eli Prada Iris Infusion, mitenhän se nyt lausuttaisikaan. Eli tämän näköisessä pakkauksessa sitten tuolla kaupoissa. Ja kamera ei suostu tarkentamaan. Mutta tosiaan tässä on todella puhdas tuoksu. Eli taas on nostanut tämmöisen testeripakkauksen, niin on päässyt kokeilemaan montaa erilaista Pradalta. Ja tämä on tämmöinen luonnonpuhdas. Tässä on tosi paljon kurjemiekkaa, puisia nuotteja, sitrusta. Jotain kukkaa tässä on, mutta se kurjemiekka nousee sieltä kyllä eniten. Eli tässä on semmoinen jännän luonnollinen puhdas. Tämä on tosi miellyttävä tuoksu ja semmoinen kevyt. Olen käyttänyt tuota muutaman kerran ja on tykännyt ihan valtavasti. Eli Prada Iris Infusion. Sen näköinen tuoksu. Ja sitten tuttu tuoksu, ollut jo useammallakin videolla, eli Versacen Crystal Noir. Ja koko sarjahan näistä on puhtaita, mutta tämä on tämmöinen mausteisen puhdas. Tässä oli useampakin maustetta. Tässä on ja tässä ensimmäisenä tulee kyllä kookos ja gardenia. Ja sitten tässä on pippureita ja inkivääriä ja kaardemummaa. Mutta tämä on mausteisen puhdas. Jos tykkää sen tyyppisestä, niin tätä suosittelen. Ja itse asiassa tilasin tästä nyt parfyymin. Tämä on muuten Eau de Toilette. Mä ajattelin vertailla näitä kahta, että miten iso ero niissä on. Että onko, koska olen lukenut, että näissä on tuoksuna valtava iso ero. Mutta että katsotaan, kunhan se paketti sieltä saapuu. Ja sitten seuraavana on Pyredon Blanche. Ja mulla on nyt todellakin vaan tällainen näin. Elikkä
nämä pullot on kalliita kuin mikäkin, mutta hyvä tilata tällainen pikkunen, ja tää on Notino verkkokaupasta. Ja tää on niin saippuaisen puhdas kuin vaan joku voi olla. Tää on niinku, ihan kuin joku huuhteluaine vaatteissa, niin tää haisee ihan samalle, tai siis tuoksuu, mutta mulle tää nyt on jo vähän haju, tää menee vähän jo ehkä yli. Mutta jos tykkää vahvan saippuaisista, niin tää on aika hyvä vaihtoehto. Eli tässä on aika lailla niin kuin teollisesti, tai tietysti monetkin on teollisesti valmistettuja raaka-aineita, että ei ole niin kuin luonnon raaka-aineita välttämättä mitään enää, mutta tässä on siis ihan aldehydi, mikä tässä eniten tuoksuu, ja myskiä ja pionia. Ja tämä on pitkäkestoinen, mutta se aldehydi on tosiaan ihan tämmöinen niin kuin labratuote, että sitä ei ole mitenkään missään luonnossa olemassa, mutta tosiaan Byredo Blanche oli tämä. Ja sitten seuraavana meillä on toinen Byredon tuoksu, eli Gypsy Water, ja tää on nyt kans tämmönen minipikkunen pullo. Ja tää oli ensin tosi vaikea, koska mä tätä suihkutin iholle, niin tää haisi ihan hielle. Ja mä mietin, että kuka ihme maailmassa tällaista nyt haluaisi ostaa. Että aivan järkyttävä. Mutta sit kun se oli kuivanut, niin tästä rupesi tulemaan tosi paljon semmoista puhdasta. Se muuttuu niin käsittämättömällä tavalla. Tämä on unisex tuoksu, eli tässä on katajaa, santelipuuta ja männynneulasia ja tosi paljon sitrusta. Ja tämä on kyllä mielenkiintoinen. Tämä menee ihan tosi hyvin naisellekin, ihan yhtä hyvin miehelle. On tosi puhdas, semmoinen vähän niin kuin metsäisen puhdas, mikä tietysti nyt selittyy tuossa, kun siinä on paljon katajaa ja männynneulasta. Mutta on silti hyvin niin kuin, tämä menee naiselle ihan, vaikka tämä kuulostaa, että tämä voisi olla pelkästään miesten, mutta ei tosiaan. Mutta semmoinen metsäisen puhdas. Oikein miellyttävä. Ja sitten seuraava on vaan 2 ainesosaa tässä, tai 2 tuoksunuottia. Eli tämmöinen kuin Juliette Has a Gun on tämä valmistaja, ja tuoksun nimi on Not a Parfum. Eli Julietella on ase, mutta ei ole parfyymiä. Ja tässä on tosiaan pelkästään 2 ihan täysin labrassa valmistettua ainesosaa, eli ne ei edes yritä käsittääkseni matkia mitään, mitä luonnosta voisi löytyä. Ja tässä on sellaisia kuin Ambroxan ja Setalox. Ja toi Ambroxan ainakin on semmoinen, joka antaa tämmöistä myskistä aromia, ja tämä on tosi myskinen. Ja tämä tuoksuu lähellä niin kuin puhtaalle iholle, mutta tosi miellyttävällä tavalla. Tämä oli kyllä niin erikoinen ja todella ihana tuoksu. Se kesti myöskin iholla yllättävän pitkään. Et jos mahdollista, niin kokeile tätä. Tämä voisi olla jopa ihan semmoinen niin kuin turvallinen sokko-ostos, koska mä uskon, että tämä miellyttää kaikkia. Eli Juliette Has a Gun, Not a Parfum. Ja tosiaan parfymihan tämä on. Ja sitten mulla on viimeisenä täällä tämmönen tein tuonne Insta-tilille tästä ja semmoisen pikaisen kokemusvideon tai avausvideo oikeastaan. Ja voin sanoa, että en tykännyt yhtään ensin, mutta nyt olen vähän tälle jo lämmennyt. Eli Armaf ja Club de Nuit, tai Club de Nuit itse asiassa. Valtava iso pullo. Ja tätä on sanottu, että tämä tuoksuu ihan samalle, tai tämä oikeastaan niin koettaa jäljitellä lähinnä niin Chanelin koko Mademoiselle tuoksua. No, minun mielestä ei kyllä niin kuin ollenkaan ole samanlainen, mutta tässä on paljon patsulia, ruusua ja vaniljaa ja sitrusta tässä on tosi paljon myöskin. Ja tämä on mielestäni kyllä ihan niin kuin omanlaisensa tuoksu, eli ei tämä mitenkään voi korvata koko Mademoiselle tuoksua, että jos sellaista niin kuin kopioi tästä ajattelisi, niin ei kyllä. Mutta tämä on raikas ja puhdas. Sillä lailla kyllä yllättävän miellyttävä. Ja jos tätä testaat, niin älä luota siihen, miltä se paperilla tuoksuu, koska itse kun kokeilin ensimmäistä kertaa, niin se haisi pelkästään alkoholille ja muoville ja se oli kyllä niin järkytys. Mutta sitten kun se on ollut iholla, niin itse asiassa mulla on sitä nytkin iholla, niin se tuoksuu kyllä puhtaalle ja ruusuiselle. Ja tää on kyllä ihan mukava tuoksu, mutta pitää vielä pikkasen tämän kanssa opetella elämää ja määrä on aika tarkka. Eli jos tätä laittaa semmoinen 2 suihkausta, niin voi olla, että joutuu pesemään pois, että se on niin vaan liikaa. Se
tulee niin vahvana, että ei todellakaan ole silleen kevyt, mutta kuitenkin puhdas. Eli Armaf ja Club de Nuit. Mutta sellaisia tuoksuja tällä kertaa. Puhtaita, ei välttämättä nyt mitenkään niin raikkaita ehkä, mutta puhtaita tuoksuja. Eli jos viihdyt semmoisessa tuoksukuplassa, jossa olo on puhdas ja semmoinen niin kuin pesty, niin tässä on kyllä monta hyvää vaihtoehtoa. Löytyy ihan edullisia, niin kuin toi Sarah Jessica Parkerin Lovely, ja sitten toiseen reunaan, kun mennään, niin on sitten nämä Pyredon tuoksut, niin ne on sitten huomattavasti arvokkaampia. Ja toi Armafin tuoksu, niin vaikka se on noin valtava pullo, 105 milliä, niin se ei nyt loppujen lopuksi kuitenkaan maksanut kuin vähän reilu 40 €. Ja löytyy tuolta nettikaupoista, kun vähän kaivelee. Mutta joo, tällaisia tällä kertaa. Kiitos kun katsoit videon. Muista laittaa peukku, se auttaa vähän mun kanavaa leviämään muidenkin tietoisuuteen. Ja muista myöskin itse tilata kanava. Nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!